Mä kuvaan ei vitjaa. Hitto. No mä astin siihen vaan jonkun putten. Tehoputti. Se piti olla E-hyvä. Ei, mutta se on tehoputti. Niin se on E-hyvä teho. No niin, ei se Nyt on aiemmin sen. Ei. Se on oikein. Niin, eikö se ole niinku E-hyvä? Ei siitä huolimatta tehoputtia ei saa vasta mokkoa olla. Mä kysyin joltain niin Tailai. Turi. Se on 7-9 autoon ja tällä mopolla ei enää matka jatka. Tässä tuo irti, niin me mennään katsomaan.